Äiti kielsi minua tekemästä tätä, kun olin lapsi. Hän sanoi aina, että voisin satuttaa itseni vakavasti. Minä tiedän, että tämä on vaarallista. Siinä se viehätys juuri piileekin. Se tunne, jonka täyttää adrenaliini ja jännitys, ei ole korvattavissa millään muulla. Aivot käyvät ylikierroksilla ja aika tuntuu pysähtyvän. Elämä tuntuu hauraalta, mutta tuntee olevansa voimissaan. Siinä on vain jotain erityistä, kun tuntee olevansa veitsen terällä. Vaarasta tuli minulle pakkomielle. Elämän pienet ilot eivät tuntuneet enää samalta kuin ennen. Huomasin, että ainoa elämä, joka minulla on jäljellä, on vaarallinen elämä.